Tehdään osa 2. No niin, tää on osa 2 Flame Blasterin syönnistä. Koska mä oon syönyt vasta tätä. Tää ikinä se oikein punaista ja heti sen päälle vihreätä. Se on aivan sairaan paha. Mä taas otan Magicista. Annas mulle sininen. Kaikista pahin. Ei se oo pahin! On. Ups. Tässä. Mä syö sinistä. No vai. Mun pitää syödä sininen, eiku. Mulla on sininen. Eikö mä? Se on siirtäimä varokan. Tiedän. Punaisen perään. Tää on mun 3. No varmaan, kun sä ahmit kaikki. Ei vittu, se on kirpeä. Ei vittu, toi sininen on kirpeä. Tarkoitin vitsi. Anteeksi. Anna sininen. Se on mun 4. Sit mä oon syönyt kaikkia värejä. Sininen on 5/5. Yi vittu. Tulee oksennus, voi vittu. Mä syön sininen. Onhan. Toi keltainen. Tässä sulle sininen. Katsokaa. Mä oon syönyt tän jälkeen kaikkia värejä. Mä oon kokonaan, voi vittu. Mulla on vieläkin se keltainen suussa. Täällä on siis kaikki 4 suussa. Punainen, keltainen, sininen ja vihreä. Ihan kohta sininen siis tarkoitin. Rain Blasterin unimoksaus! Mä oksennan, tää on ihan oikeesti niin pahaa. Et syö sitä, sä oksennat! Sä oksennat ihan varmasti. Hyi vittu! Nyt mä vedän siis kotiin. Nyt se meni. Näytä suus. Siellä on 4. Ja nyt siis se olisi sitten morjesta. Saanko vielä jotain? Moi moi. Tilatkaa, tykätkää Mixer Player. Ja MC504. Se on mä. No, Mac. Saas poikka.